Saapa nähdä tippuu. Mukava bikini. Käytiin Helsingistä hakemassa vähän tavaraa. Oi. Sweetmanista käytiin hakemassa tämmönen putskuri. Siitä tulee tämän näköinen, mutta tuonne tulipelliin ja puskurin väliin pitäisi vielä tulla vähän jotakin. Vähän, eikö hienon näköinen? Se on niinkö F80 M3 puskuri uuden VRM. Se on hieno. Toivottavasti sitä tulee hieno. Tosiaan käytiin yhdellä reissulla hakemassa Helsingistä vähän tavaraa. Käytiin Smithmanilla ja Finjectorilta käytiin hakemassa kaikki tarvittavat anturit mitä tarvitaan. Sitten käytiin hakemassa vähän yksityisiltäkin varaosia. Nyt on paljon osia mitä päästään laittaa paikalle. Hei! Me tarvitaan tähän BM ja V-merkki. Sitä meillä ei olekaan. Sitä ei ole missään pussissakaan. Hyvä tulee! Esitellään seuraava asia. Moottorin kumityynyt on nyt tässä tilanteessa. Eli täällä on alkuperäinen paikka, missä se on ollut. Ja me tehtiin tänne tämmönen rautalevy. Se pultetaan tuohon kiinni. Näin. Ja tämä tulee tähän. Näin. Ja tuosta kohtaa me nyt päästään sitten vetämään oikeat kiinnikehärpäkkeet ja kaikki. Saadaan kiinnikkeet. Niitä me ruvetaan tekemään seuraava. Eli nostetaan mottia paikalle. Oho. Ei minusta rukkikuskia tuu. Kai se lemmästi käsi ohjelmassa. Ei tarvitse auttaa. Miltä se näyttää? Moottorilta. Moottorilta. No onneksi. Olisi tiedä, jos se näyttäisi. Tiedätkö mitään? Kahta. Me tehtiin nämä hienot nämät tähän, niin meidän olisi järkevin melkein vaihtaa tämä kiinnityspiste tähän näin. Se olisi silloin justiin oikealla kohdalla tämä kiinnityspiste, niin meidän olisi tosi helppo tehdä tuo se putki. Tällä puolella tietää sama homma. Tuliko siellä se ohjaus? No joo, mutta se on pienempi se toinen. Niin.
Se olisi tällä puolella justiin samanlainen homma. Ja me taitaan kuule tehdä semmoset modifikaatiot. Tähän kärsii mennä vähän tuonne. Tänne. Koneen korvakatto on hepattu. Toinen puoli on itse asiassa jo hitsattu valmiiksi. Mutta vielä tarvii vaan vahvistuksia laittaa siihen. Siitä tuli nyt semmonen ja tänne me laitetaan sitten vahvistukset vielä, että kestää varmasti. Tämä puoli hepattiin kanssa paikalle. Tää on tosi pitkän näköinen, mutta se on pakko vetää tuolta, koska tuo hammastanko on tuossa sen verran ees ja tämä on ihan alkuperäinen kiinnityspaikka. Me laitettiin tommoset vähän erilaiset kumit tuonne ja nämä on periaatteessa aika löysät ja me viime vuonnakin tehtiin sillä, että me vedettiin ketjurunkoon ja kone kääntyy näin päin vejoosa, niin me laitettiin tälle puolelle sitten ketju ja se niin rajoittaa se sitten siinä vaiheessa, kun on kova veto, niin se ei vedä noita pelkkiä kumeja vastaan, vaan se ketju ottaa sitten siellä niin voimaa kiinni. Se on nyt hepattu, niin me käytetään se pois tuosta ja hitsataan loppuun. Tää on turboahdi. Eli tää on vesipumppu. BMW Original Parts. Joo, tää olisi tosiaan meidän vesipumppu ja se olisi nyt tarkoitus tänne takatilahan laittaa. Meillä oli viime vuonna Davis Craigin pumppu, mutta nyt tulee sitten Pierpurkin pumppu. Tälle pitäisi joku hyvä paikka löytää ja se olisi hyvä saada sillä, että se olisi niinku kohtuu matalalle, että siellä olisi aina ottua täällä. Tässä me tekee syyllärin tasolle. Onpa väliä kuulla. Kelluva. Joo. En tiedä mitenhän tuo tuohon laittaisi. Se on hyvä se atteide. Leikkaa pois ne kaikki. Eikö se tärisee ja heilu? Minkä sä saat siihen niin vahvasti? Eihän se tärisee ja heilu, kun se on semmoisen pannaan sisään. Sä et tiedä nyt mitä tarvitsee. No siihen pitää tehdä hirviät hässäkät sen ympärille, että sä saat sen sitten sillä pannallakin. Miksei voi vaan tuosta saada sitä poikki ja hitsaataan sitten tuohon 90 kuluma ja sitä samaa niin semmonen joku levy tähän, niin me saadaan tuostakin pultattua se kiinni. Ja me saadaan tehdään vaan sitä alempaa, ei siihen tarvitse mitään hitsata. Mennäisikö, että me laitetaan yhdestä korvakasta kiinni? Ei kahdesta. Jättää sen toiseen siitä. Saa sen tasalle ja katsoa vaikka sen toisen. Niin, no saadaan sen muuten, jos tuo jättää, niin kyllähän se pysyy kahdesta. Pysyy kahdesta. Nippusitteitä vaan paljon. Kuuma liima. Krääsää. Romu. Pete, haluatko me käsittää tuon pahaa pois? Pahaa pois. Täytyy. Oh. Saapa nähdä, saapa nähdä. Sehän tulisi niinkö sinne niitä näin. Pitää kyllä tehdä kunnon törmyrirauhat sinne tähän. Tämä kannattaa laittaa niin alas kuin on mahdollista. Tuleeko tässä nyt mikään niin eteen? Ei periaatteessa. Periaatteessa ei. Se olisi kuule Petelle niin maksimaalisen hyvää nakkihommaa. Sä oot tehnyt noita kehikkoja. Niin. Vähän semmonen kehikko, mihin tämä tiput kaulussa. Tuosta mitä tänne liskanttinen. Tai siihen sitten. Kokkeili. Tästä muuten tuli aika nafti. Hyvä
tuleeko tää on muutamalla hepillä kiinni. Noin. Polttoainetankki tuli sinne. Tänne sitten tehtiin, että mä oon koko ajan aina ajatellut sitä, että se pitäisi olla sellainen pehmeä tää auton takaosa, eli jos ajaa seinään, niin silloin sillä antaa kaikki periksi ja se ei käännä keulaa sitten valliin mihin ikinä ajaakaan. Mutta nyt kun tankki on näin takana, niin tankki on oikeastaan pakko suojata, että vaikka tässä on niinku tämmönen peltikanisteri päällä ja sulla on muovitakki sisällä, että jos tulee kolari, niin se ei riko tuota polttoainetankkia. Niin tähän nyt tuli tämmönen tosi jykevä rauta ja me tehdään toinenkin suoja tähän sitten. Että jos tulee kolari, niin se ei tuota riko. Tänne tulee sitten todennäköisesti niin tehdään semmoset vähän ohkaisemmat, mitkä sitten pääsee taipuun ja menee rikki. Jos tulee se kolari. Kyllä se aika pitkälle pääsee menee solmuun jo tässäkin vaiheessa. Se on nyt todella takana tuo tankki, mutta sille ei oikein muuta järkevää paikkaa saatu. Auton sisällä olisi ollut mukava laittaa se, mutta mä en tiedä sitä miten se sääntöjen mukaan menee. Että se olisi pitänyt varmaan ainakin täyttökaulus olla sitten ulkopuolella, että se olisi ollut vähän semmoinen hankala. Tämmönen sitten nyt tulee ja tähän saa sitten hyvin tosiaan sen puskurin missä puskuri makaa päällä niin tehtyä. Itse ottaa kiinni. eBay piippas. Jotakin osia lähti tulee, kun mä tänään laitan tilauksen. Saapa nähdä. Niin. Semmosta ollaan nyt tarkettu siinä. Tehdään vielä tähän ne loput tukirovat loppuun. Niin siitä se jatkuu. Joo, takapäärpiäisolehe pikkuhiljaa valaamista tietenkin. Ja tosiaan puskurirauvat pitää laittaa tuonne. Vesipumppu löysi tuonne paikkaansa. Siihen tehtiin tuommoinen kiinnike. On vielä pultti auki. Kiinnike, niin se on jytkysti siinä kiinni. Ja tuosta me saadaan vedettyä tuonne. Tosiaan mistä se imee tuo vesipumppu ja täältä vedetään sitä. Tuolla on kohta mistä me saadaan vedettyä. Meno eteen. Tankki on oikeassa paikassa. Se on nyt tämmönen SFI hyväksytty tankki. Siinä on tuommoinen kotelo päällä ja tuommoinen hieno tarra, mikä maksaa monta sattaa. Se on hyväksytty tankki. Syylläri on tuolla, niin siihen laitetaan seuraavana tekemään sitten flektiä oikeanlaista. Siihen laitetaan se. Tosiaan nämä rauhat on nyt, niin nämä on nyt tämmöistä aika jytkyt, että se nyt pitää tuon polttoainetankin, että jos tulee se kolaritilanne, niin siellä ei mene polttoainetankki ainakaan rikki. Että tietenkin se nyt käy vähän rungon päälle, mutta oiotaan ja suoristellaan sitten sen mukaan, jos menee niin paljon. Pääsee, ettei ainakaan palaa tämä auto. Tästä on hyvä jatkaa. Tämä on tullut, täällä on tämmöset pienet rauhat, millä saatiin tää kehikko kiinni. Perämurikka on vielä sitten se kahtottiin, niin tuonne pääsee perämurikan pultit ja kaikki lähtee pois tuolta. Ei tullut eteen se, että pitää aina miettiä sekin näin se, että jos tulee se nopea perävaihto tai vetarivaihto, että ei tarvitse purkaa ensin puolta autoa, että kaikki saisi mahdollisimman helposti pois eestä. Nyt ne on sillä lailla. Siitä jatkuu. Onko hyvä? Se ei olisi paljon maksanut sille entiselle omistajalle, että se olisi jättänyt sen lukkopultin aukaisia, niin oltaisiin säästynyt tältäkin työltä. Noin. Ui. Se on vähän hot.